Eli päivää, minä olen Sampo Vehmas Ja minä, Jyväskylästä. anteeksi, voinko... Niin tosiaan itse olen Toni Jefremov, tunnetaan myös tuolla somen puolella nimellä Jefre Akemire. Ja siinä on, kuten Sampo tuossa just hetken aika sanoi, että hän on Jyväskylästä kotoisin. Kyllä, päivää. Oli. Jep. Joo, mutta joo, me tultiin teille kertoa Japanin Power Rangersista, eli Super Sentais, jos ihan Kyllä. tarkkoja ollaan. Jep, ja ihan ensimmäiseksi vastataan ihan tärkeimpään kysymykseen, eli mikäs on Super Sentai? Huhhuh. Eli se on niin kuin Tokusatsu TV-sarja. Jos kukaan ei tiedä, mikä Tokusatsu nyt meinaa, se on siis japanilainen live-action telkkasarja, jossa käytetään erittäin paljon tehosteita. Esimerkiksi niin kuin asuja, räjähteitä, mitä tahansa niin kuin elokuvatehosteita tulee paljon. Varsinkin räjähdyksiä. Se on tärkeä homma. Ja sitten ne on kaikki live-actioneita, kaikki sentait, lapsille suunnattuja yleensä. Ja joka vuosi tulee yksi. Ja lelut samalla sitten hyllylle siinä samalla. Ja niille on varattu oma ohjelmablokki TV Asahilta. Tulee jossakin... Sunnuntai-aamuisin yhden Shounen animen ja yhden Shoujo-animen välissä. Kyllä. Ihan tarkalleen ottaen. Vielä 7 aamulla, silleen niin kuin 4 lasten aamutyyliä. Jep. Eli vertaan 4 lasten aamu, mutta se blokki on itsessään tosi pitkä. Ja sitten Super Sentai ja Kamen Rider muodostaa sen Superhero Time-nimisen osuuden sieltä kyseisestä isommasta lasten aamu-ohjelmablokista. Ja ensimmäinen näistä sarjoista oli Himitsu Sentai. Eikö meillä ole se tuolla ihan oma se systeemi, mutta se tulee itse asiassa myöhemmin se lista, missä me mainitaan se. Myöhemmin, joo. No okei, sitä ei tarvitse vielä mainita. Joo, Himitsu Sentai Gorenga. Joo, Himitsu Sentai Gorenga on ihan eka niistä, 70-luvulla tuli. Pisin niistä myös. Kyllä. Joo, se oli taas 2 vuotta. Jep, aivan oikein. Joo, mutta joo, sarjojen peruspremissi ja oikeastaan, joo, se on mulla. Joo. Eli tämä peruspremissi on niin yleisesti sarjoissa, jokaisessa näissä Sentai-sarjassa on, että meillä on 5 päähahmoa ja niiden mentori. Nämä 5 päähahmoa, mahdollisesti jossain vaiheessa sitten 6, niin tulee sitten tietyssä vaiheessa tai jostain syystä rangerivoimiksi. Mä en tiedä miksi, miten ja kuinka. Niillä on sellainen pikkuinen origin, että joskus on niinku taikaa ja joskus on niinku tiedettä ja joskus on sekoitus molempia. Meillä on täällä yksi esimerkki myös tästä. Että joo, kyllä. Tulee myöhemmin. Joo, esille. että origineja on kyllä joka sarjassa hieman. Ei paljon, mutta pikkasen. Kyllä. Joo. Ja voit vaihtaa ja jokainen pahis valloittaa maailman aina omalla erittäin hienovaraisella tavallansa. Ja valitettavasti tätä on 40 vuotta tapahtunut, mä en tiedä miten ja miksi, mutta siellä on sitten tullut paljon semmoisia, voisiko sanoa, oletuksia, että mitä siellä sitten jokaisessa sarjassa tapahtuu. Eli siellä on jokin kantava teema, sitten on pakolliset robotit, kuten niin tässä edessämme on... Tokyo. Joo, Tokyo sen nimisestä sarjasta kuin Ressasen tai Tokkyuger. Tai Tokkyuger. Joo, tämänkin tolleen se Tokkyuger. No kuitenkin, pakollinen Megasordi, sitten on mentori. Eli vähän niin kuin pakollinen Zordon. Eli joo, kyllä. Pakollinen Zordon, niin kuin me ollaan tässä käytetty ehkä vähän teille tutumpaa termiä Zordonina, koska jos te olette katsoneet Power Rangersia, niin tiedätte kyllä hahmon se putkessa oleva. Niin, se putkessa oleva pää, joka sille, että summon on teenager with attitude ja yömäs. Yömäs, käytämme näitä termejä, että te ymmärrätte helpommin. Joo. Kyllä. Ja sitten siellä on, että on yleensä sellaisia lukioikäisiä, 18-19-vuotiaita nuoria päähenkilöinä. Tai jopa Tokkyugeris, josta me tullaan myöhemmin kertomaan enemmän lisää, niin siinä oli muistaakseni yksi 15-vuotias hahmo myös. Kyllä, tai näyttelijä. Näyttelijä oli 15-vuotias. Joo, kuitenkin. Ja sitten on, että Red Rangers ja punaiseen pukeutunut spandex-sankari on aina se johtaja. Ja Red is heroic, kyllä. Red is heroic, kyllä. Punainen on sankarillinen väri. You save the world if you're red, kyllä. Mutta Sailor Moonissa se on asia erikseen. Bullshit! Mutta joo. Ja sitten
Ja sitten me puhumme viikon hirviöistä. Joo, Eli niistä monstereista, eli pahiksista, jotka ilmestyvät joka jaksossa, on aina oma pahiksensa. Ne keskittyy aina johonkin yhteen teemaan. Esimerkiksi meillä on sanon nyt vaikka johonkin objekteihin perustuvia hirviöitä, kuten vaikka sanon nyt televisiohirviötä, imurihirviötä, pussihirviötä, ihan mikä vaan random objekti, mistä keksitte sanoa, niin niistä siitä todennäköisesti on Super Sentai-monsteri. Voitte vaikka heittää esimerkkejä. Heitä vaan. Heitä vaan. Nyt toi on tosi kinkkinen, nimittäin nyt heitä niin kinkkistä, en osaa sanoa. Mutta on siellä kyllä kaiken maailman muita siivousvälineistä kyllä löytyy. Meillä on itse asiassa seuraavassa diassa, muistaakseni, oliko seuraavassa diassa kuvia näistä muutamista hirviöistä? Ja sitten ne ei niinku sarjan teeman kanssa ei yleensä ole synkassa. Se on enemmänkin niiden generisten jalkasotilaiden hommaa, mutta joo, ja ne näyttää aina tyhmältä, ihan oikeasti nyt siis, niin kuin ne on näyttelijät puvussa siellä. Ja ne on niinku kaatopaikalta haettuja kodinkoneita silleen, ota siitä, siinä on sulle puku. Perfect. Laadukasta cosplayta arvostan. Kyllä. Ja sitten, kun rankerit päihittävät ne räjähtävät ja sitten niistä tulee jättikokoisia. Aina. Sitten tulee ne robotikuvioon. Siinä on muutamia hirviöitä. Kyllä. Siellä on TV-maski ja imurimaski ja taitaisi olla Garangerissa. Okei, eli toi telkka tossa on, se on TV-mask Gorangerista, tossa on toi Vacuum Banki Engine Sentai Go-ongerista ja tossa on Jiji Jetton Gekiso Sentai Garangerista. Ja ton juttu oli se, että se oli sen sarjan tyhmin monsteri. Se ihan sanottiin siinä. Että kyllä, tällaisia tulee koko ajan. Trust me. Nämä on erittäin kyllä luotettavan näköisiä. Erittäin kaunista. Mikä on teidän lemppari? Nyt 3. Niin, valitkaa joku. Mikä on? Mikä? Imuri, okei. Okei, Vacuum Banki voittaa tämän rundin nyt. Hienoa. Se on minusta paljon hienomman näköinen kyllä. Ai niin, video. Ai niin, joo, video. Ai niin, okei, eli nyt meillä on video, missä me havainnollistetaan nyt siis näiden sarjojen taistelut niin kuin yhteen videot, millä siinä on. Että nyt te saatte niin kuin erittäin hyvän ja loistavan esimerkin tästä asiasta. Joo, on se tässä. Jeps, eli sitten me avaamme täältä. Jeffre, tuut sä kelaa mä voin laittaa, se oli 14.10. Joo, jotain semmoista, joo. Se oli toi... Ei se Tämä klippi. Valitettavasti joudumme tekemään mielenkiintoisia asioita. Me joudumme tekemään kelaushommia. Vähän kyllä harmittaa, että tää ei nyt... Nyt ei. Hei, se on tuolla se... Joo, se aikalinja oli vähän piilossa. Voi hitto. Se oli 14.10. Joo, siitä. No, pistetään tuosta vaikka käyttöön. Joo, noin. No niin, eli käytännössä noin se toimii. Noin ihan se toimii. 40 vuotta toimii noin, kyllä. Joo, ja nyt mennään takaisin. And back to business. Back to business. Missäs täällä oli se? Me ollaan nyt siinä. Slideshow. Jep. Current slide. Noin. Jep. Eli tosiaan Megazordit tai robotit, ne on asia, että ne on isoja robotteja, kuten tuosta näittäkin ne on isoja robotteja, jokaisessa sarjassa on yksi, paitsi se tuli vakioksi itse asiassa, ei ihan ekoissarjassa, mutta sitten se alkoi vakioistumaan siinä jossain vaiheessa. En ole varma missä, mutta kuitenkin se on vakioistunut tässä aika pitkään. Ja sitten tarkoituksena, kuten näittekin, on se paskoa se viikonhirviö, joka on viikonhirviön jättiversio. Ja ne muodostuu tietenkin rankerien näistä kulkuneuvoista tai robottieläimistä, mistä liian mitään ajokkeja niillä sitten siinä sarjassa onkaan. Ja niillä on jokaisella oma superisku ja nimi, kuten tuossa näette myös, että jokaisella on oma superhyökkäysnimi. Ja näistä superhyökkäyksistä sen verran, että yhdessä sarjassa yksi pahis hävisi hyviksille, koska sen hyökkäyksen nimi oli aivan yksinkertaisesti liian pitkä. Se kuoli kesken hyökkäyksen. Your attack name is too long! Kyllä. Siis. Ja noi pitkät nimet on vähän sitä, että se on Sentai-sarjoissa. Se on, kyllä, meillä pitää olla kaikki pitkät nimet. Joo, muun muassa The Wonderful 101issa siinä on hirveän pitkä nimi se. Ja sitten näissä on robottikuvia, eli tämän tyypin te ehkä tunnistatte todennäköisesti, että se on Megazord, ihan eka niistä. Ja Japanissa se oli nimellä Daijujin, tai siis Great Beast God, mitä lie, kuitenkin samanlainen se on Japanissa ja Amerikassa, ei mitään fyysistä eroa, koska... Stock Fotake. Jep, Stock Fotake on kivaa. Sitten täällä on 2 lisää
tossa noin tämä ruskea on Bison King. Se on siis tällainen cowboy-mekha, jossa on, kattokaa nyt sitä, siinä on kaikki amerikkalaista. Ja siinä on pilottina on sellainen rangeri, joka on niin kuin amerikkalainen ninja, ja se Morferi on hampurilainen ja YMS muuta. Että Juu, elikäs. Shuriken Sentai Ninninger. Joo. Ja tämän piti olla siis ninjoista. Stoi, ninjat. Miettikää. Ei. Au. Ei. My head hurts. Nyt aivot suottuu. Ei länkkäreitä. Siinä kuuluu vielä jihaa ja kaikkea muuta siinä, kun se tulee. Eli oikein primitiivinen länkkäri. Ja tossa toinen on Dekarobo. Dekarangerista. Joo, Dekarangerista. Se on tosiaan toinen poliisiteemainen. Siinä on poliisiajoneuvo ja sitten sen erikoisisku on hirviöiden pidättäminen YMS. Että joo. Tokuso Sentai Dekaranger oli se täysnimi, kyllä. Että nämä on tämmöisiä ja ne on semmosia. Ja ne tehdään tosiaan silleen, että siellä on näyttelijä siellä robottipuussa silleen, mä en pysty liikkumaan enkä hengittämään yhtään. Auttakaa minua. Ja sitten Hahmojen varustus. Hahmojen varustukseen. No vaatteet tietysti. Eihän meillä voi olla ilman vaatteita ne siellä, herran tähden. Olisi kyllä härskiä, jos olisi. Joo, Jos eli rangeripuku pitää olla. Ne on aina ebinejä, pitää olla kaikkea fancy. Sitten se transformaatiolaite, eli jumilla, vähän niin kuin tämä vehje täällä, niin semmoiset täytyy olla. Ne on yleensä niin kuin rannekkeita tai sitten miekkoja tai joo, yleensä ne on rannekkeita yleensä. Rannekkeita ja miekkoja, jotain tommosia, Kamen-Riderissa on enemmän vyöt. Mutta siis täällä on tosiaan braceletit on aika ollut suurimmaksi. Sitten on tietenkin aseet, eli jokaisen rankerin personal-ase ja sitten on geneerinen handguni, mitä ne käyttää välillä piu. Ja sitten on ne personal-aseet yhdistyy yhdeksi finisheri, mega anal turbo singoksi ja sitten kaikki räjähtää. Se on kivaa. Ja silläkin on sitten oma attack-name, muistakaa se. Tärkeä, hyvin tärkeä tuo asia. Joo, seuraava. Ja sitten tällainen osio, että millaisesta sarjasta sun kannattaa aloittaa, jos näitä oikeasti haluat ruveta kahtomaan, niin aloita sellaista, mikä kiinnostaa, että jos sä löydät vaikka, että tämä juoni voisi olla mielenkiintoinen. Mutta siis vanhat sarjat on ehkä vähän hidastemposempia, ja uudet on pikkasen nopeamman temposia, koska niissä on se standardit on alkanut kehittyä sille saman tasoon. Ja sitten se yksi juttu, että mieti, haluatko sä vakavempaa vai kevyempää matskua, koska sääntöhän on se, että vanhemmat sarjat on vähän synkempiä, koska se, mitä telkasta sai näyttää 70-luvulla on vähän eri homma kuin se, mitä sai näyttää nykyään. Että se on tosiaan, että vanhat synkempiä, uudet vähemmän synkempiä. Tosiaan, että vanhoista vaikka niin kuin yhdessä sarjassa ekassa jaksossa kuoli yksi hahmo, että niin, että se pitäisi vähän selittää, että miksi synkkyys ja kaikki tämmöinen asia, että ihan miten itse haluatte, että siellä on 39 sarjaa, että pitäkää hauskaa sen kanssa. Joo, 39 silleen. 50 jaksoa per sarja vähintään. Paitsi ekalla kaudella. Paitsi ekalla ja tokalla, koska siinä on 37. Niin. Ja mä uskon, että se on ollut siitä, että ne on hakenut sitä standardia. Niin, ne on hakenut niinku standardia sille, että mitä ne aikoo näiden sarjojen kanssa tehdä. Ja että se on vaan ihan oman järjen varassa, että millä Sentai-sarjaa te haluatte aloittaa, koska kaikilla niistä on tietenkin oma juoni ja hahmot ja kaavat ja kaikki nämä, että ne ei ole mitään siihen, että sun tarvitsisi katsoa 3 sarjaa putken, koska niillä on sama tarina. Ei ole vaikeuksia, ei ongelmia, hyvä. Kyllä. Ja sitten meillä on pari mainitsemisen arvoista Joo, tietenkin. Ja niin. Tähän väliin mä sanon, tämä dia on tehty pikkusen aikaisemmin kuin mitä me ollaan tänne käsikirjoitukseen heitetty, että me ollaan heitetty sinne myös lisäksi tämmöinen sarja kuin Hikari Sentai Maskman vuolta. Että tosiaan, että mainitsemisen arvoisia on Himitsu Sentai Go Ranger, kuten sanottiin jo, ihan eka Sentai-sarja ikinä. Erittäin hienoa, paljon jaksoja, paljon kaikkea jännittävää. Ja siinä oli muistaakseni vähän sotateemoja, että tosiaan, että armeija on rekryttaamassa 5 kumipukusankaria ja YMS ja semmosia hauskuuksia. Ja tosiaan jäi mainittamatta se Hikari Sentai. Ja Hikari Sentai Maskman on semmoinen, että se on tosiaan yleensä fanit sanoo sitä, että se on klassikkosarja. Että se vaihtoi vähän niin kuin standardeja ja juttuja, muutti vähän franchisea sille tälle, että se on siinä mielessä merkittävä sarja. Sitä näytti jossain Filippiineillä mun muistaakseni. Että sitten sitä on pari ulkomaallakin näytetty pari tuppia muunnosta. Ja sitten Kyoru Sentai Zoo Ranger, eli teille tunnettuna Mighty Morphin Power Rangers. Kyllä, eli se tosiaan, että
eka Power Rangers-adaptaation saanut sarja, ja se on vähän silleen, että selitänkö vaikka näin, että vähän synkempi kuin Power Rangers, kun siinä vaiheessa, kun se avaruusnoita, joka on toi Rita tuossa Power Rangersissa, niin se on uhraa, se tekee sopimuksen Great Satanin kanssa, että se saa Magic-voimia ja YM, sitten aloittaa sodan dinosauruksia vastaan, koska sen poika kuoli, ja vähän tommosta juttua tapahtuu. Ja sitten mä tykkään mainita aina tämän Gekiso Sentai Car Ranger, koska tämä on itse parodia Super Sentaista. Tässä vaiheessa nämä kliseet alkoi vakiintua niin paljon, että ne teki kokonaisen sarjan, joka oli pelkkä parodia itse sarjoista. Että siinä tosiaan pahiksi on sitä luokkaa, että hei, että me ollaan tämmöinen motoristijengi, joka haluaa rikkoa liikennesääntöjä. No, that's it. Liikennesääntöjä? Kyllä. Anteeksi, mitä? Joo, ja sitten se pääpahiksi juoni on se, että minä rakennan ison avaruusvaltatien, jossa saa rikkoa liikennesääntöjä. Siis. Tulee mieleen vain, anteeksi, Crash Team Racing? Ehkä CTR, en tiedä, mutta kuitenkin siis vähän niin kuin tällä, että se on parodiasarja, että siinä tosiaan kaikki kliseet pannaan vähän sinne pöydälle ja dissataan niitä oikein urakalla. Että paras oli se, kun ekassa jaksossa mentori teeskentelee kuolevansa, ja sitten Ranger tulee vasta sitten auttamaan sitä, ja sitten se niinku moittii niitä, kun ne ei tullut heti auttamaan, ennen kuin se teeskenteli kuolevansa. Että tosiaan, että vähän tämmöistä juttua tapahtuu. Ja eikö Scar Ranger ole kans tehty meille ihan tänne tai nyt meille länsimaihin? Siis joo, se on Power Rangers Turbo. Joo, eli jolla on tämä erittäin surkea elokuva. Joo, Turbo, a Power Rangers movie. Kyllä. Joo, siis se oli... Ja siinä ei ole mitään turboa, jos multa kysytään. Niin. Herran tähän siis, joo. Joo, tuo on niitä, onkohan tuo 4.5. Power Rangers adaptaatio tuo Turbo. Se on Turbo ja Turbo. Nimenomaan, että se on joku semmoinen, että siinä on muutama sarjanimi esimerkki, että nämä nimetään yleensä tälle, että jotain sen tai jotain, ja sitten Power Rangers on Power Rangers jotain Force. Kyllä, se on helppo. Power Rangers Mega Force, Dino Thunder, Mighty Morphin Power Rangers. Niin, ja Force, joo. Tämmöisiä hauskoja nimet, Mighty Morphin joku takaliite sinne ovelasti, koska Amerikan Bandai on laiska. Joo. Eli se pätkä, jonka te just näitte tuossa hetki sitten, niin oli sellaista sarjasta kuin Reshasen tai Tokyo, joka esitettiin sitten, ollaan esitetty viime vuoden ja tämän vuoden aikana. Alkupuolella loppu. Alku- ja loppupuolella. Eli se alkoi vuonna 2014 siinä helmikuun puolella. Kyllä. Jos siinä joskus helmi-maaliskuun aikana. Ja sitten päättyi samoihin aikoihin, kun seuraava sarja Ninninger alkoi. Sitten sillä. Ja tuo korvasi tämän paikan tässä Kyllä. Superhero Time-blogissa. Kyllä, ja tämä on 38. sarja, eli aika pitkällä ollaan menty. Tämä taisi olla 29. vuosi tällä. Että kohta olisi juhlasarjan niin kuin paikka, Niin. että anniversary Niin. Evin sarja. Mutta oikeastaan eikö nyt ole juhlavulkaisu, koska siis Ninninger. Ei, se on 39. Niin, no kohta on 40 Joo, vuosi. kohta on 40 seuraavan anniversaryn aika. Joo. Ja teemana on junat. Joo, teemana on junat, kuten varmaan huomasikin tuossa, niin tässäkin on. Tässä on itse asiassa kyseinen robotti on. Siinähän se seisoo siinä. Mutta me näytään sitä lähemmin sitten tuossa myöhemmin tässä ohjelmassa. Jaksoja ja sitten jaksoista löytyy 47. Se on toisiksi lyhyin tähän mennessä. Jakku Denkigetailla on se lyhyimmän titteli. Joo. Siinä oli kortteja, joo. Ja joo, seuraava dia vaan. Eli sarjan alkuasetelma. Meillä on tämä meidän 5 nuoren joukkio, jonka te näette siinä, nämä rangerit. Meillä on tämä joukkio, joka imeytyi sitten pimeyden mukana Rainbow Line junaan. Tosin Right siinä ekassa jaksossa menee vähän väärään junaan, tai vähän toiseen junaan. Se menee ehkä, en spoilaa minkä takia menee toiseen junaan. Ne ei muista mitään, mikä niiden tämä etunimi ainakaan alussa on. Sitten se on tokassa jaksossa tulla vastaan. Joo, se on siinä alkupään jaksossa kuitenkin tulee, että ne saa tietää nimistänsä ja sitten ne ei muista edes kotikaupunkiaan, ne ei muista mitään, ainoastaan sen nykyhetken ja sen, että something happened, mutta mitä niin, siinä tapahtui? Final Fantasy syndrooma, että joo, niin. Että mä en muista mitään taas. Kyllä. Ja silleen. Ja niillä on mentorina konduktööri, tämmöinen konduktöörihenkilö, jota muistaakseni, oliko siitä, kuka se esitti? Keski-ikäinen japanilainen koomikko.
Joo, mä en muista sen nimeä vaan. En mäkään muista. Ja sitten, jonka kädessä on tämmönen se muovinen käsinykkääpinä, jonka te kanssa näette, se tiketti. Joo. Se on Kappeijo sen ääninäyttelijä. Joo, Kappei ja Makutsin ääninäyttelevä itse Kyllä. Ja jos vähän jäi vielä tuosta ressasin tai... Joo, Saa. Apinaan liittyen mua ei hämmentää se, että on se apina niin sanotusti oma persoonansa siinä kädessä. Kyllä. Siis Ticket on ihan täysin oma persona. Se raito aina silleen, että mitä tuolla käden alla on, mua kiinnostaa. Se aina on retuuttamassa ja nukkea. Ja sitten se voi sitä, älä koske siihen. Että tämä on kyllä ihan erillinen hahmohan, se on ja hyvä semmonen. Kyllä. Että kyllä. Ja siinä nähdään nekivän päähahmot, eli mä esittelen teille nämä kaikki ihan yksitoikkoisesti. Vasen tässä meikäläisen puolella niin on, mikäs tämän henkilön nimi on? Raitto. Right Suzuki, eli punainen Ranger. Siinä on vieressä on tämmöinen henkilö kuin Haru Tokashiki, joka tunnetaan sarjan aikana nimellä Tokachi. Kolmantena on Mio, mikäs tää oli? Mio Natsume, se edustaa keltaista Rangeria. Sitten tuolla Sampon puolimmaisena on Hikari joka edustaa vihreätä. Tässä on Kagura, joka edustaa pinkkiä, tuossa on sitten konduktööri. Ja sitten tulee vielä erikseen myöhemmin 6. Ranger, oranssin värinen, nimeltään Akira Nijino. Joo. Jep, semmonen tulee. Ja hän on sitten tämmöinen henkilö, joka ei oikeastaan, on vähän semmoinen yksinäinen susityyppi. Jep. Se 6. Ranger. Se on hyvin 6. rankerimainen, ja 6. rankeri perinne eihän tullut oikein ennen käyttöön ennen kuin muuta kuin Ysärillä, että se on tällainen uusi klisee-evoluutio ja silleen. Kyllä. Ja sitten next we have the bad guys. Joo, sitten meillä on pahikset. Ja muuten itse asiassa vielä Rainbow Lineista sen verran, että jos niitä pitäisi kuvailla hahmoja, niin niitä voisi verrata jollain tavalla lauantai-aamun piirrettyjen päähenkilöihin, koska näillä on enemmän hahmokehitystä, mutta toisin, kuten esimerkiksi vaikka Pokemonissa, näillä on enemmän hahmokehitystä kuin Ash Ketchumilla tyyliin melkein 20 vuoden aikana. Niin, mä oon 10 vuotta, mä silti haluan voittaa kaikki Pokemonit. Niin. What else is there? Ikuisesti. Forever. Että. Jep. Sitten puhutaan Shadowlineista, eli varjolinjasta. Eli pahiksista. Pahiksista, kyllä. Yes. Meillä on tässä 3 ehkä merkittävintä pahista siitä sarjasta. Niin, ne on siis... Niillä ei ole mitään motiivia varsinaisesti pahaan tekoon. Ei ole kuten aika monella pahiksella. Niillä on aina joku, että mitä ne haluaa tehdä, mutta se motiivi on sitten vähän, että minkäs takia mä teenkään tätä? Mä räjäytän paikkoja. Että, siis Tokyo-serissä tuntui siltä, että ei niin näkynyt, että okei, mikä näillä on motiivi. It felt like, well, we're here. We are bad. Ehkä mä vaan räjäytän tämän paikan. Joo, se on kivaa. Ja tosiaan. Ja niillä on vähän se, että ne on vähän omilla motiiveilla kanssa. Joo, niillä on vähän omat lehmät ojassa. Jep, ihan vähän silleen vaan, että minä valloitan maailmaa, toi yhtä ei kiinnosta ja mitä muuta. You name it. Ja hahmoista voitaisiin tässä on kuvassa muutamia hahmoja siitä kyseisestä kuningaskunnasta. Tässä on muun muassa keisari Z, joka on tämä vasemmanpuoleinen. Sitten en ole kuvaan laittanut tuohon 2 muuta hahmoja, jotka ovat siis Paroni Nero ja Madame Noir, jotka ovat sitten niin kuningaskunnan tämmöisiä, miksi ne voisi kutsua? No ne periaatteessa pitää sitä vaan yllä, että hei. Ne on sellaisia ylläpitäjähenkilöitä ja Nero on eniten pahismainen, kun se aina haluaa sille, että hei, mennäänkö valottaa maailmaa Ebin? Mennäänkö valottaa maailmaa Ebin? About joo, kyllä, että näinhän tämä. Joo. Sitten Noiren tytär, tuossa kuvassa myös löytyvä, niin Lady Glitter. Se on vähän kummallinen hahmo. Se näyttää koiralta, ja sen äiti ei näytä yhtään miltään koiralta. Mä oon silleen, että hei, logiikka, haloo, missä te olette. Että näin. Ja hänellä on pari aika major plot pointtia ton sarjan aikana, josta me ei aleta vielä puhumaan. Jos teitä kiinnostaa, niin kattokaa tämä sarja. Tämä on ihan hyvä jopa. Voidaan sanoa, että ollaan maratonattiinko me tämä sarja? Joo, me maratonattiin tämä koko sarjan lävite, että Joo, 52 jaksoa. Joo, 40, oli 47. No kuitenkin.
maratointiin sellaisilla 3 jakson tämmöisellä putkilla päivittäin. Ja sitten meillä on vielä yksi tyyppi. Ja meillä on vielä yksi tyyppi, joka on ihan tuo oikeammanpuolimmainen. On henkilö nimeltä General Swartz. Sillä on myös hyvä etuliite. Sillä on toi Black Iron General suunnilleen siellä niin. tittelenä. Että tuleeko teille kenellekään mieleen, ketä mahdollisesti General Swartz muistuttaa jostain toisesta franchisesta? Kyllä, Street Fighterin Bison. Bison confirmed. Joo, Bison. Joo, No, oli pakko heittää tähän väliin se vitsi. Siis joo, toi Iron General on vaan se ultimate badass, että se on niinku paras pahis. Ei voi mitään sanoa, että haastaa hyvikset junadueleihin, koska miksi ei. Kyllä. Ja jos äkkiä pitäisi kaikkia näitä varjoliina-hahmoja niin kuvailla, niin kenelläkään näillä ei taida olla kovin montaa muumia siellä laaksossa. Ei taida olla, kun kaikki vaan sählää omiansa siellä ja kenelläkään ei motiivi ei ole. Niin. Koska me ollaan lauantai ja aamu piirtyn pahiksi, eihän me mitään semmoisia tarvita. Kyllä. Ja tässä välissä itse asiassa meillä on tämmöinen pienimuotoinen tehtävä teille. Se on seuraavassa diassa. Se on tosi jännä tehtävä. Eli meidän pitää kehittää Super Sentai-sarja tässä. Kyllä. Ja käyttäkää tietoutta, mitä olette tässä nyt saaneet. Niin. Ja keksikää oma. Heittäkää ideoita. Missä se kynä? Okei, tuossa meillä on kysymykset tuossa niin kuin. Antaako se meille jotain kynää tähän? Niin? Okei, hyvä. Kiitoksia. Ja siellä oli eka viittaaja jo. Joo. Okei, sauna. Okei, bueno, sauna. Sauna. Mikrofoni. Niin, Tiimuksessa sauna tyytti mieleen. Okei. Joo. Joo. Joo, jatkakaa. Nostakaa kättä ylös vaan. Kun mun saanut keksiä tarinaa, niin perusjuoni. Joo, kaikki saa keksiä yhden jutun, se on cooli. Okei, siellä. Joo, good. Bueno, ne haluaa tuhota suomalaisuuden. Niin. Joo, brilliant. Joo. Joo. Mulla oli itsellä vähän eri tommonen suunnitelma, mutta Sitten on siellä on yksi nyt. Joo, hetkonen, ootas. Hetkinen. Pitää ottaa nimittäin ylös noista ennen sitten kun ohjelma loppuu, nimittäin mä tuun editoimaan omaan version nämä sitten ihan näkyville nämä Noniin. tekstit. Mä haluan jatkaa tuohon tarinaan sen verran, että motiivi pääpahiksella on se, että se oli pienenä saunassa, mutta joku heitti liikaa löylyä, niin sitten se tuumasi, mä vihaan saunoja! Joo, Joo, eli sillä on se dramatic backstory meininki. Joo, tää on tosi sad. Joo, tähän ei tarvitse mainita sitä, mutta voidaan pistää se siihen. Voin pistää se on sad meillä on nyt sad backstory. Niin. Brilliant. Joo, pistetään sad backstory. Joo, tärkeä. Ootapas hetkonen. Oi herranen aika. Tässä kyllä kestää hetken, kun mulla on huono kirjoitustaito. Mutta en ole kirjoittanut moneen vuoteen. Noin, brilliant. Ja sitten, mikäs meidän seuraava juttu on? Niin. Näyttelijät. Saatte keksiä ihan mitä vaan. Jarmo Koski on mentori. Tietenkin. Brilliant. Ja sitten tuolla on yksi viittaaja. Joo. Se on ehkä vähän liian nuoria. Joo, pitää olla vähän. Pitää ottaa semmoinen kanta tämmönen, että okei, ne on semmoisen niin perus 15-16-vuotiaita. Nyt tuli hyvä. Nyt, no niin. Pistetään pakko laittaa. Niin, se on pahis aineesta enemmänkin. Se on niinku ex-pahis vähän kuin vittu toi 6. rankeri tuossa Power Rangersissa, kato Tomi. Sitten se oppii sen jälkeen, että saunat onkin jumalan tuote, niin se voi olla. Joo. The great sauna god. Joo. All right. Sitten näyttelijöistä mä en varmaan tarvitse kirjoittaakaan. Ei tarvi, me ollaan avut jotain. Ehkä. Sarjalle nimi. Super Sentai Naked Rangers. Ei ehkä. Toi on vähän teillä on kaava, teillä on nimikaava, keksikää sen perusteella. Niin. Joo, ei mitään. Saunasen tai kiuasen. Nyt tuli hyvä. That's just probably brilliant.
Joo. Sauna, sentai. Mut kyllä ne japanilaiset tykkää saunasta. Niin tykkää, siis on huomattu. Mä veikkaan, että tää myisi Japanissa ihan sikana, koska sitten kaikki ostaisi. Mä käytän tuommoista vähän hölmöä nimikäännöstä, mutta saunasen tai kivasanger. Joo, silleen, hei, me lyhennetään asioita, koska se tehdään sen tai nimissä näin. Joo. Ja sitten kun meillä on niitä robotteja, keksikää niille nimet ja vaikka ulkonäkö, jos haluatte. Niin ja pukujen ulkonäkö, siis semmoinen, minkä näköinen niillä on se kypärä. Ja. Kypärä. Kypärä. Joo. Okei. Saunaämpärit, loistavaa. Niin. Siinä on sellainen musta visio, mistä ne näkee. Kypärät, saunasankoja. Joo. Kiulu, kiulu. Saunasanko, joo, siis missä tuolla oli, tossa. Ärge. Tää on erittäin tämmönen hyvä systeemi tää, että kypärät oli kiuluja. Kiuluja ne oli. Joo. Sitten aseista oliko mitään? Vihdat. Joo, yhdellä voi olla vihta. Joo. Joo. Niin. Kiuaskivet. Löylykauha, joo. Saunakalja. Kiuaskivet. Sitten oli kauha. Kauha. Saunakalja. Saunakaljat. Saunamakkara vielä vikaksi. Kuumavesisaavi. Joo, saunakalja. Vittu saunakalja morferit, loistavaa. Joo, saunakalja morferit, kyllä. Joo. Se persalusta kuitenkin, joo. Laudeliina, joo. Laudeliina, okei. Okay. Ja sitten laita sinne saunakalja morfer, että se on sellainen braceletti, että tosta avataan saunakalja. Pistän tuohon maininnan, että toi morfer. Jep, saunakalja morfer. Tähän kuulostaa. Sitten, nyt tämä on tavallaan vaikea. Robotille nimet ja keksikää vaikka ulkonäkö ja masinat, mistä ne koostuu, jos jaksatte. Joo, sähkökiuas siihen keskellä. Se on ihan hyvä chestplate ja kaikkea. Niin. Joo, eli... Joo. No nyt tuli hyvä, nyt tuli hyvä. Kiuas. Niin, just niin. Pökköä pesään! Ne eitää sinne löylyyn sinne vitun kiukalle. Joo, olpas. Mitenhän mä tän laitan? Puukiuas. Puukiuas. Niin, joo, saunalautet voi olla jalat periaatteessa. Joo, saunalauteet jalkoina. Ja se voi olla vaikka sellainen, siis se ajokki voi olla sellainen hybridi, että siinä on vaikka telaketju, että se on niinku sellainen saunalaudet-tankkityyli. Sitten on korentomain, niin no sitten oli se, saunalautet oli jalkoina. Saunalautet on jalat. Entäs kädet? Niin joo, se rakennus. Rakennus splittaa siitä, joo. Pää olisi se, niinku, se rakennuksen pää, se systeemi. Siis sitä ilmestyy jostakin, joo. Savupiippu. Jep. Joo, lieska tulee. Joo, tot helvetissä. Sanotte, että savupiippu mihin? Aseeksi vai? Joo, siis meinaa, että savupiippu sinko voisi olla aseena. Okei, no laitan se kohta. Joo. Sixpack sinko. Joo.
Höyrykanuuna. Super... Joo, se voi olla vaikka joku Super Steam Ultimate Hyperburst tai jotakin tollasta. Jos haluat kirjoittaa, niin voin kyllä oteta. Ei kirjoita vaan, joo. Joo. Okay. Joo, niin, savupiippu, mihin mä pistän sen? Se on se pää. Joo, pää. Joo. Eli savupiippu pääheistä selkään 2 savupiippua. Joo, pää plus selkään. Selkään 2. Melkein vaan, se on saunarobo, kyllä. Noin. Ja sitten nimi. Nimi sille. Turhan suomalainen ehkä. Turpagar. Turpagattai tulee ekana mieleen. Joo, turpasaunagatta on se vitun. Joo. Toistatko uudestaan? Okei. Okay. Joo, Gaugar on paras ja pitkät nimet. Ja sitten ne lausuu ne väärin, koska suomalaiset. Sitten lausutaan se oikein tahallaan väärin siinä aina. Ja sitten se mentori silleen, että lausukaa se oikein. Oliko noin vai? Turpagat tai gar? Joo. Hienoa. All right. Aseethan me käytiin jo ja... Joo, siis joo. Myöhemmin sarjassa silleen. Joo, se koska nimittäin Asu Power-upithan on ihan stand-up juttu. Että että heitä löydy, niin tulee sellaiset vitun saunalautet olkapäälle ja kaikkea tällaista, niin joo. Asu Power-uppina löyly, oliko se? Joo, löyly. Joo. Jos ne sanoo, että it's time to löylyttää, juu, ja jotakin. Voi oh shit. Savusauna. Savu. Kyllä, sillä on oma mekha, joo. Siellä voi olla toi, mikä sen nimi olisi? Vittu, se voi olla vaikka Sauna King. Golemi. Se on Golem. Sauna Golem. Joo, Great Sauna God jotakin. Joo, mutta kuudennen Rangerin tää mikä tää oli tää ase? Tai siis mikä ajoneuvo? Ajokki. Se oli Sauna Golem. Great Sauna Golem. Joo. Aika hyvin ollaan tässä saatu jo. Jep. Pyyhe ei ole niin, käytetty. pyyhe. Pitää kuivata saunan jälkeen, tai muuten Niin sille, oh god, too strong, joo. Märkä pyyhe tappaa kaiken. Noin. Noniin. Ongelma on vaan se, että alkaa olla turha ehkä vähän liikaa tuossa tekstejä. Alright. Voidaan siirtää tänne. Okei, brilliant. Me ollaan keksitty nyt sarja. Ja tämän budjetti olkoon sitten erittäin helvetin halpa. Kaikki rahat menee efekteihin. Bueno. Ja sitten tarina kirjoitetaan puolivillisesti keskellä yötä. Joo. Fucking perfect. Humalassa kyllä. Kyllä. Ja kaikki näyttelijät on jotain random ihmisiä. Ei me mitään ammattitaitoa mihinkään tarvittu ennenkään. Kyllä. Kyllä, koska sen taisi sanoa yleensä amatöörinäyttelijältä muutenkin, niin kyllä. Ja Suomen Megaforce-duppi on hyvä esimerkki siitä. Joo. Siis. Joo. Siis Siitä itse asiassa puhutaan myöhemmin. Joo. Voidaan antaa omat kommenttimme asiasta. Kyllä. Ja sitten seuraava. Seuraava vaan. Ja seuraavan asian vuoro. Eli Power Rangers. Lokalisoidut Sentai-sarjat. Eli vuonna 1993 jostain kumman syystä joku hemmetin Haim Saban päätti, että hei, mä näin Japanissa tämmöisen hienon tokusatsu-sarjan nimeltä Super Sentai. Mitä jos tuodaan tää Amerikkaan? Mitä tapahtui? Se on
20 vuotta vähän reilut ollut nyt niin tuolla maailmalla sitten sarjoina tullut. Siellä on ollut muun muassa tämmöisiä, kuten no just tämä Zyuranger, oliko? Zyuranger on eka fotoke, eli Mighty Morphin. Joo, Mighty Morphin ja sitten on ollut, mitä niitä on muita? Time Force. Time Force, Dino Thunder, Turbo Zeo, Rescue, Lightspeed Rescue ja Operation Overdrive ja SPD ja RPM. Sun muuta, ihan ihme nimiä. Joo. Ja niillä on valitettavahan se on se, että niin kaikki sen taisivat ei sitten tule omistaan sitä Power Rangers-adaptaatiota. Muun muassa myös se, että tämä Sabanin lokalisoinnin logiikka tähän kyseiseen tai sitten siinä on, että niin lokalisoidu Sentai-sarjoissa ei ne voi ottaa japanilaisia näyttelijöitä siihen, koska ei me ymmärrettäisi. Ja varmaan. Ne käyttää siis siinä lokalisoidussa Sentai-sarjossa näitä amerikkalaisia näyttelijöitä, ja se tarinakin on erittäin amerikkalainen. En vaan tosin tiedä, että onko tämä, että missä bändi kuvaa, ne kuvaa kyllä ympäri maailmaa niitä. Jep. Mutta ainakin on joku kohtaukset, ainakin Dino Thunderissa, muistaakseni kuvattiin Australiassa tai jossakin uudessa. Jep, ja tosiaan, että kaikki action fotoke on ihan otettu niistä japanilaisista sarjoista kokonaan ainakin alkupäässä. Ainakin suurimman osa alkupäästä, että nykyään niitä käytetään vissi original fotoke pikkusen enemmän, että se on ihan hyvä, että jos vähän enemmän omaa fotokea käyttävät siinä. Ja kuten mainitsin tuossa, että kaikki sen tasot ei sitä omista, sitä Power Rangers-versiota, niin siitä päästään hyvin aasinsiltana tuohon Sabanin lokalisoinnin logiikkaan, ja vielä ennen kuin vedetään tähän kohtaan piikki, niin muistutan, että Suomessakin on esitetty muutamia sarjoja. Että voin antaa listan täältä, että ensimmäinen sitä Mighty Morphin Power Rangers esitettiin aikanaan 400 edeltäneellä PTV4, ja se julkaistiin myös VHS:lle Suomi-dupeilla sekin. Jossa on hyvät Suomi. Totta. No on ainakin silleen laatustandardeilta ihan jees. Jep. Sitten on viime vuonna, tämä kyseinen sarja sai sitten yllättävän paluun. Teki tuossa 2014, oliko? Niin oli Dino Thunder oli kanssa. Dino Thunder oli kanssa ja Mystic Force. Mä oon itse asiassa merkannut sen tänne kanssa. Ja tosiaan 2014 tuossa syksyllä niin Mighty Morphin Power Rangers teki aika mielenkiintoista, että se teki paluun tuossa tonne Fox-kanavalle. Ja sitä sitten näytettiin jonkun aikaa. Mä en oo varma, näytetäänkö sitä enää. Ei taida näyttää, mutta kuitenkin itselläni aamut kuulivat sillä, että mä katson tätä sitten, koska se oli hauska sarja. Yeah. Ja huvittavaa, että sitä alettiin näyttämään. Että mä olin että okei, surprise butsex ja silleen. Jep. Ja sitten Power Rangers Megaforce on suomeksi. Suomeksi supattu. Ja siinä on semmoinen tyyppi, jonka nimi on Roboritari. Joo, mä en Megaforce kattonut ehkä 5 minuuttia. Mä olin silleen, siinä kohtaa kun mä kuulin sen suomidumen, mä olin silleen, oli mielessä, että mä otan telkkari käteen, niin mä heitän sen ikkunasta ulos. Mä silleen, ei enää ikinä. Ei ikinä enää Megaforcea suomeksi. Sitten seuraavan adaptaation nimi oli Super Megaforce, koska eihän me mitään uusia nimeä, panna vaan vittu uusi nimi. Jatkokausi sille. Jep. Ja sitten nyt on alkanut Dino Charge. Ja Super Dino Charge tulee kanssa. Niin, Super Dino Charge. Ei ole jatkokausi, en minä tiedä. Ei ole tarpeeksi Dino-latausta, kato. Dino-lataus niin. loppu kesken. Eikö Dino Thunder riittänyt? Meille ei ole tarpeeksi dinoja, kato, koska Sabanin logikalla, kato, dinot on niin hassuja ja meidän pitää ottaa lisää dinoja. Varsinkin jos siellä ei ole niitä dinoja, niin pannaan niitä silti sinne. Mm. Dinot, ihan kaikki, varsinkin jos siellä ei ole niitä. Kyllä. Hetkonen. Dinot. Varsinkin jos siellä ei ole dinot. No okei, no joo, mutta tosiaan ne kaikki ei Ysärillä olevat, niillä ei ole lokalisaatiota. Vain Zyrangerista eteenpäin on ja muutamat on skipattu. Joo. Että se on myös tosiaan, tältä vuositunnelta on kanssa sama homma. Muutama on skipattu. Ja siitä päästäänkin nimittäin eteen, koska
tässä joku aika sitten, kun tehtiin tätä luentoa, mä tutkin vähän asiaa. Ja mä koko ajan voivottelin sitä, että ei ole siitä niin hyvästä tästä Ressasen tai Doccuterista sitä niin, versiota meille tuotu. Niin mä sitten, siellä sitten löytyi tämmöisiä twiittejä niin, Sabanilta suoraan, jossain Power Rangers -konissa. Tai siis mitä hän on kertonut konipaneelissa, Power Morphiconissa. Että lapset eivät tykkää junista. Mikä logiikka siinä on? Siis mä ainakin itse pentuna tykkäsin junista aivan sikana. Sama. Ja että siis kyllä pennut leikkii herran tähän junilla. Ei se ole mikään ei se ole mikään japanilaista juttu. Ei se ole vaan siinä, että se ei ole vaan niin lähellä sydäntä se. Niin lähellä sitä. Ne ei kulje junilla silleen päivän pitkät ja sun muuta. Ei, niin, koska Japanissahan on paljon junia. Niin. Ei ole, se on hyvä valinta siihen. Ei ole tarpeeksi American ja silleen. Joo. Että se on hyvin todennäköistä, että tää skipataan ja sitten siirtyy suoraan Ninningeriin. Ja sitten ne nimeää sen Ninja Forceksi, koska we don't need logic. Että ne on tämmösiä nää Joo, ja tästä lokalisoinnin logiikasta, jos teillä on jotain sanottavaa, niin sanokaa vaan. Sanokaa vain. No, sano vaan. VR! VR-televisio-ohjelma. Vittu Mekha tulee myöhässä 5 minuuttia. Mut siis sehän on se, että niin toihan ei anna siis näitä japanilaisia sarjoja. Toi on ihan megatiukka oikeesti näistä tekijänoikeuksista. Ne niinku oikeesti menee YouTubeen, niin se on deletoitu kaikki videot sieltä mystisesti. Se on vähän kuin Muumin karakterisäälteiden, nekin deletoi kaiken hyvin salaman nopeasti. Jokainen muumipuppi. Sinne meni. Ja se on vähän sama, jos sä puhutaat sitä Super Sentai Flow tekee pari minuuttia, niin rip, sinne meni. Eli me todennäköisesti joudutaan vähän editoimaan niitä videoita sitten. Niin, että jos että YouTubesta ei kannata etsiä. Siellä niitä ei ole, koska ne on kaikki deletoitu. Tai sitten ne on jollain paskalla laadulla editoitu ja flipattu, mirrorattu ja speedupattu. Ja sitten sä et saa paskan vertaa selvää, että mitä siinä on. Joo, siellä taisi olla 1 videotason, mikä löytyi. Mutta joo, tästä päästään, en sanota aasinsiltana, mutta päästään aika hyvin leluihin ja ohjeistuotteisiin. Lelut, eli leluina on tosiaan, yleensä siis meillä on sarja, niin meillä löytyy leluina yleensä tietenkin näiden hahmojen aseet, robotit, ja sitten nämä morpherilaitteet löytyy leluina, ja sitten myös muuta säleä, mutta tosiaan yleensä kaikki varusteet on yleensä leluina. Että niitä on leluina, sitten on karkkileluja, tiedättekö, kun on kassaponeja ja tällaisia kivoja pallukoita, jos tulee ylläri. Semmosia on ihan sikana, ja sitten on karkkileluja, eli lelu, jonka mukana tulee karkki, joka on pahanmakuista konetiskitablettia. Ihan. Joo. Että ja ne karkkilelut on yleensä huonompia versioita niistä deluxe, eli pääsarjan leluista. Ja niissä on vähemmän painttia yömmässä, että ne on vaan köyhän miehen versioita periaatteessa. Kyllä. Ei mitään kovin worth it, että. Kyllä, ja tässä meillä onkin muutamia. Me näytämme kohta niitä lähemmin. Mutta mä voin jo niin todistaa erään asia. Siinä on äänet! Näissä on äänet, eli mites tämä nyt toimikaan? Sulla oli tämä ulos jotenkin jostain kummasta, mä en nyt itse osaa tätä. Anna minä. Sinä hoidat. Mä oon engineer. Tuo osaa nämä jutut, mä en osaa. Eli tolle. Sitten pistät äänet. Noin, ja sitten siinä tulee sarjan äänet. So accurate! Perfect. No niin. Joo, eli se toimii sillä lailla. Se toimii pattereilla, kyllä. Ja siinä on tosiaan tuossa junassa on lukija, mikä lukee sitten mikä lelu. Tuo lelu sitten lukee mikä lelu siinä kyllä on. Smart readeri, kyllä. Sitten meillä on tässä tämmönen käsiase, pistooli, jota mä jopa tänään jouduin vähän harjoittelin käsittelemäänkin, eli käännä siitä. Täältä. Jep. Eli niin. Niin. Multitask. Se on multitask. Ja tosiaan toi miekanterä ei ole pitkä, koska sitä piti leikata sen takia, koska siis leluturvallisuus. Eli ette tekään varmaan, jos olisitte lelumarkkinoilla, ette varmaan pistäisi niin kuin lapselle myytäväksi 130 senttiä, 30 senttimetrin terällä olevaa miekkaa kuitenkaan. Että se on ihan turvallisuussyistä. Pitää panna täältä tämä. Ja noi pyssylelut on yleensä sellaiset, että niillä on vain ja ainoastaan äänet. Niissä ei mitään valotoimintoja yleensä ole. Tältä puolella muistaakseni. Kyllä.
Näin, tää toimii näin siis. Ebin Chargesot ääniä silleen. Että se on vähän sille, toi on näitä simppelempiä äänileluja, mitä löytyy. Joo. Että joo. Sitten tuossa on toi robotti. Tämä hirviö. No. Tämä hirviö. Me voidaan itse asiassa näyttää vähän lähempää Me tuon näytetään sitä kohta dokumenttikamerasta. lähempää. Se oli kakkoskanava, muista. Kakkoskanava. Kyllä. No Otetaan niin. tästä nimittäin tonne dokumenttikameran puolelle. Kyllä, nyt nähdään Kyllä, se. no niin. Voidaan Annahan tänne. kamera. Ota Noniin. sinä se. Sulla on samenttihanskat, minulla ei. Näettekö se tosiaan. nyt hyvin? Se Näkyy, väärinpäin. hienoa. Oikaistaanpa se nyt. Nyt se on oikeinpä. Ei. Siellä on, no niin, hienoa. No hienoa, no nyt se on, tässä on Nyt oikein. se on aika lailla siellä. Tässä on se miekka. Sitä voi vääntää. Avot. Tuossa on toi. Tässä on junia. Ja sitten artikulaatio. Se ei sen enempää ole. Siis kaikissa Super Sentai-miekkoissa on tasan ton verran artikulaatiota. Et saa enempää. Sori. No fun allowed. Nyt ette saa enempää artikulaatiota. Kyllä. Ja sitten... Niin. Mitä sä näytit? Mitä sä näytit? Se yksi juttu. Ai niin, joo. Joo, tosiaan, että tällaisia. Sitten meillä on yksi pieni ekstra. Tässä on 90-luvun Power Rangers-lelu. Se on Vitun mopo. mopo. Se on tommonen mopo. Sitten tommonen moottori, että se niin kun Se tytöntä moottori. menee eteenpäin. Joo. Ja joo, sen nimi oli jotain Mighty Morphes Revin Sykle, jotain Radical Ysäri nimi, joo. Ei sen kummempi, näytä vielä kerran. Noin. Hyvä. Että ei sen kummempi. silleen. Sen kummempi. Ja voidaankin siitä sitten hypätä takaisin Normin-kanavalle. Mä en taida... Jep. Joo, se on toi. Mutta jos teillä on tosiaan se, että jos teillä on se, että haluatteko te amerikkalaisen vai japanilaisen version, niin ottakaa huomioon se, että se japanilainen lelu, siinä on aina enemmän maalia, aina enemmän mitä tahansa. Aina enemmän mitä- se aina amerikkalainen enemmän lelu on laatuun aina, on panostettu. amerikkalaisen versio on aina rajoitetumpi lelu joka kerta. Että se on vähän harmillinen homma, mutta se vaan näin on. Ja sitten keräilijöille on toki omia leluja, että se Asshole Figuartsi Ebin Super Hyper Detail Action Figureita, kyllä. Kyllä. Ja... No mutta sehän on se universaali vastaus joka ikiseen lelu-franchiseen ikinä. Se on, Kyllä. se on sellainen vähän kuin Transformers-wikissä sanottiin, että Tossell Toys. Kyllä. Sä voit vastata vaan siihen, että kyllä, niitä tehdään siksi, koska se myy leluja. Kyllä. Ei mitään. Tämä on Bandain tekemä, se on leluyhtiö. What did you expect? Että Tossell Toys on hyvinkin hyvä sääntö muistaa. Tärkeä asia. Ja sitten piratismia, kyllä sitäkin herran tähän kuule Joo, löytyy. herran tähden. Ja siellä taas meillä on kuva siitä. Made in China. Made in China. Laadun takeet täällä. Mä en edes tiedä, mikä tämä on tarkoitus olla. Niin, mutta... ja me itse asiassa googlattiin näitäkin kuvia vähän silleen because of reasons. Niin siellä oli muun muassa tämä, mikä se oli? Se oli joku Heroes, Group of Heroes. Sense of Right Alliance. Että se on semmoinen niinku piraattifiguurisetti, jos on Spider-Man, Shrek, Batman, Supermies, se random auto siitä kaarsta, joku random Power Ranger. Ja mä se, että mikä tässä nyt on? Että luovuus piratismissa kukkoistaa taas pikkasen, että vähän magic. Joo, magic. Että sellaisiahan ne lelut, että kyllä tämä on ihan lelu-franchise ihan puhtaasti, jos suoraan sanotaan. Vähän kuin aika moni muukin, joka on Bandain omistuksessa. Kuten jos te näette, että menette japanilaisia mainoksia katsomaan, niin uusi kampanja, saat tällaisen jutun, kun ostat tällaisen lelu YMS, ja joku kilpailu siinä showssa, että voita tämä, jos painat kaukosäätimellä nappeja ja jotakin tollaisia japanilaisia kilpailugimmikkejä. Joo. Kyllä. Ja yksi, mikä jäi mainitsematta tuossa franchise tai niin merchandise on se, että ne on julkaissut myös VHS ja DVDtä. Kyllä. Ja Blu-rayta. Videoita löytyy. Siis Japanissa on sieltä ihan Blu-raytkin, mutta siis länsimaissa on lähinnä DVDtä ja VHS jostain Power Rangers-kausista, mutta Zyurangeri on boxilla Amerikoissa. Minä tilasin sen. Ja onko se tullut vielä sulle? Ei, me käy hankea Divarista ensi viikolla, mutta kuitenkin ei sen kummemmin ole sen taita, kun yksi sarja tullut niin kuin länsimaihin DVDllä katsottavaksi meille. Joo. Ei sen kummempaa sitä merchandista edes tarvitse melkeinpä sanoa. No ei tarvi. Ja sitten päästään tässä vähän vielä aika hyvin loppuun puhumaan Sentai-franchisen vaikutteista muuhun mediaan. Mä oon pistänyt vaan tuohon listan muutamista
muutamista esimerkistä, mutta just esimerkiksi Sailor Moon on hyvä esimerkki, että siellä on tosi paljon Sentai-sarjoista tuttuja tämmöisiä vaikutteita. Viikon hirviöt. Kyllä muun muassa. Ja se Stockfotake. Ja se ryhmä, kaikki, you name it, kyllä löytyy. Mutta se on vain naisilla. Se on vain naisilla tehty. Joo, ja ilman robotteja. Ja ainoa henkilö on se, että niin, siellä on vaan naamioitu ruusu. Oi, Tuxedo Kamen, so hot. Kyllä, ehdottomasti. Mutta käytän sitä naamioitu ruusun nimitystä, koska Suomi on kiva, eikö se olekin? Joo. Kyllä. Sitten on Samurai Flamenco, joka on Man Globin julkaisema tuossa vuonna 2013-2014 tehty, voiko sanoa suoraan parodiaa tokusatsu-sarjoista. Siinä muun muassa käsitellään Kamen Rideria, sitten mitä muita. Siinä käytettiin just tämmöisiä peruskliseet siinä 24 varmaan Godzillakin 22 jakson aikana. Godzillat oli ja kaikki semmoset. Godzilla siis on tosiaan myös tokusatsu-sarja, jos ette tienneet. Niin. Se on tokusatsu. Mutta leffaversio. Tokusatsu-leffoja ja Kamen Rider, kyllä sekin on merkittävä asia. Se on myös Lelu Franchise, by the way. Joo. Oon maininnut sen tuossa Gatchaman. Joo, Gatchaman on itse asiassa inspiraationa lähtenyt Super Sentaille. Eli ensin on ollut Gatchaman, sitten on ollut Super Sentai. Se on vaan jäänyt tuohon mainintana vaan tuohon. Joo, se on mainintana, että tuo Tatsunokon joku mystinen anime on vaikuttanut tämän asian rakenteeseen, mikä on oikeastaan mielenkiintoista. Jotain Force, joo. Kyllä, ihan cool. Pitää olla Force. Joo. Ja sitten mainittu myös viimeisenä mahdollisena animena, minkä ehkä näkyy kanssa siinä tässä meidän Super Sentai franchisessa tai Super Sentai franchisen vaikutteet näkyy siinä. On tätä aikapoika-anime Binan Koko Chikyubo Web Love, joka tuli tämän vuoden talvena. Kyllä. Joo, se taikapoika-anime. Ja siinä, missä on se vaaleanpunainen vompatti ja kaikkea tällaista kivaa. Joo, se sarja. Mainittu. Ja pelipuolella Sentai näkyy muun muassa franchisin omissa peleissä ja sitten myös tällaisessa pelissä kuin The Wonderful 101. Paras peli ikinä. Kyllä. Kamiya's Power Rangers. Power Rangers! Joo. Se on ihan joku vähän niin kuin Hideki Kamiya teki omat Power Rangersit ja se oli siistiä. Ja jotenkin ehkä en mene varmaksi sanomaan, mutta vähän sellaista vaikutteisuutta näkyy myös tuossa Beautiful Joe's. Beautiful Joe Capcomilta ja sekin on Kamiyan peli. Kaikki tokusatsu-vaikutteet menee Kamiyan peleihin mystisesti. Joo, Chroma Squad, se on mikä peli? Chroma Squad, siis se on sellainen peli, että tee oma Super Sentai-tiimi periaatteessa, että sä saat nimetä kaikki asiat ja palkata näyttelijät ja kuvata ne. Se on sellainen hauska simulaattoripeli. Meta to the max. Vähän Car Ranger on kyllä niin ultimaattinen meta, että suosittelen katsoa sitä. Se on niin kuin metan huippu. Ja sitten omia pelejä on se, että ne on se lisenssipelejä, että vaikka Car Ranger oli sellainen tasohyppelypeli, ja sitten on jotain tässä Nesin pelejä, jotka ei kovin hyviä tietenkään ole, koska lisenssipelit. Jootin Sentai Jetman. Jetmanillakin olla peli. Joo, mutta siis muutamilla on pelejä. Sitten Japanissa on sellainen arcade-peli, mihin sä saat joistakin iloista keräilykortteista. Sillä keräilykorteilla, kun saat power-uppeja siihen arcade-masinaan. Olikohan sen nimi, mikä sen? Daiso. Se nimi on joku Daiso Arcade jotakin, että tosiaan, että sä tappelit jollain Sentai-hahmolla, että sä syöt niitä keräilykortteja sinne, ja saat Ebin power-uppeja. Joo, että sellainen Super Sentai arcade-pelejä löytyy. Sama on Kamen Riderille, pätee tosiaan tää Daiso Arcade-koneet. Kyllä. Että tosiaan se videopelejä tästäkin löytyy, mutta vain Japanissa. Power Rangersista on muutama. PS2 jollekin alustoille löytyy muutamia, mutta ne on vähän jäänyt varjoon pikkusen. Ja Super Nintendo löytyy kanssa. Eikö se ollut tappelupeli? Se on se yksi tappelupelistä sellainen beat'em up, jossa huvittaa kaikilla rangerilla on käytännössä sama lyöntiliike. Jopa Pinkillä, joka käyttää jousta, niin se lyö sillä. Niin sille miksi löysit jousella, en tiedä. Joo. Että tosiaan fighting game. No ihan mukava idea perusfightti. Mutta sitten vielä on yksi asia, mitä me ei ole käyty. Se on Sentai-sarjojen pitkään pintaan pysyminen. Että minkä takia tämä niin kun on pysynyt tällaista 40 vuotta. 40 vuotta kaikki porukat huitoo siellä spandex-puvuissa hirviöitä, kaikki räjähtää ja
Everything goes Kaikki boom. tapahtuu 40 vuotta ja loppua ei todellakaan näy. Niin, että mikä sitten on, niin onko se sitten se, että se on vaan niin hyvin yksinkertainen ja silleen, että kaikki viihtyy sen parissa. Että onko se niinku yksinkertainen klassikko, joka on vaan niinku vakiintunut paikkaansa vai mitä mieltä yleisö on tästä asiasta? Niin. Mitäs? Siellä on, otetaan sitä kauempaa ensin. Niin, sinä. Joo, että se on yksi simppeli kaaviosta on helppo muunnella. No ehkä se voisi olla näin. Mä en vaan itsekään osaa sitä, mutta kyllä toi olisi ihan legitti kyllä sinänsä, että ihan vaan simppeli kumipukusankarikaava, josta sitten muokkaillaan erilaisia sarjoja, jotka on kuitenkin melkein samoja, mutta ei oikeasti, mutta silti. Joo. Että, ja kuten tuossakin sanotaan, että at end I'm just going to explode in a boring way, että kyllä, sama räjähdysefekti monta vuotta. Ja yksi, mikä jäi vielä voisi mainita, niin on se, että Fantasy lelut voi olla myös yksi syy, miksi sarja tämä on 40 vuotta pyörinyt tuolla Japanian maalla. Ne on käyttänyt samaa räjähdysefektiä muuten 20 vuotta, samaa ääniefektiä. Siis oikeasti nämä käyttää oikein. Ja sama räjähdysefekti on suunnilleen, että räjähdysefekteissä ei ole mitään dramaattista eroa, sen voin sanoa, että stokkiefektejä käytetään, että säästää vähän rahaa sieltä sille, että ei me jaksa tehdä uusia efektejä, pannaan toi tonne. Hyvä, sinä teet työsi oikein, nyt sinä saat palkan koulutuksen. Kyllä, ja tosiaan lelut, niitä ostetaan ympäri maailman. Niin, kuten toskin näkyy, niin minähän nuo tuolta Japanista importtasin. Joo. Ne maksoivat rahaa. Joo, ja ihan vain voin katsonut aikaa tässä. On meillä vielä varttiaikaa. Meillä on vielä varttiaikaa tässä, että joo, että niin. Kyllä se vaan on polkenut tässä 40 vuotta, että se vaan on niin siistiä. Se on siistiä. Se on siistiä, kun täällä on siellä on ihan fanikanta, joka kerää näitä leluja. On ja, silleen, että ja jos nyt saataisiin Suomeenkin tällainen iso fanikanta tänne myötä, niin sitten ehkä mahdollisesti saattaisi Japani katsoa, hei, Suomessakin katsotaan sarjoja. lol. Että se on niinku sellainen ajaton asia. No sikäli, jos miettii, Joo. nämä kaudet on sikäli hyvin samankaltaisia kuitenkin peruskaavaltaan. Joo. Että sillä niin kuin isä on katsonut lapsen ja sitten niin kuin oma lapsi syntyy. No niin, sinä alat katsoa nyt tätä sellaista. Niin, jos se on miespuolinen. Tai jotain sellaista, en tiedä. En minä tiedä, ketkä sitä Japanissa katsoo, mutta kuitenkin, että niin, sekin voi olla, että se on vähän niin kuin Suomen Akuankka. Ja itse asiassa joku 40 japanilainen, jonka tapasin, hän kertoi, että hän katsoi lapsena Kamen Rideria, joten se ehkä voi olla, että tokusatsut on vähän niin kuin Japanin Akuankka. Että tosiaan, että siellä ollaan 40 katsonut Kamen Rideria Super Sentai lapsena ihan kikseissä. Että Kyllä. Tämmöisen teorian, että tietynlainen kämäsyys ja tietynlainen niin itse tekemisen efekti tässä on sellainen jonkinlainen retrofiilis, kai nykyaikaisessa CGI-ajassa, niin tämän mielessä tämä kestää paremmin, että tykätään siitä, että asiat on vielä tehty perinteisellä tavoilla. niin, siis joo, se on se siis perinteisyys munkin mielestä se perinteisyyshän siinä, koska että siellä on aina, pitää olla näyttelijä hikisessä asussa esittämässä sitä hirviötä tai robottia, pitää aina olla. Jep. Ja joten se meinaa sitä, että tämän henkilön liikkuvuus on tosi rajoitettua ja sehän on vähän kuin cosplayta melkein tässä vaiheessa, kun niin vaikeata liikkua. Niin. Ja missä vaiheessa sitten saadaan mahdollisesti Suomeenkin näitä enemmän näitä Super Sentai-kossaajia? Niin justiinsa, että nyt kaikki vaan siinä ei kun mitään, että Niin. niin. Missä vaiheessa Se sitten siis nyt ei voida muuta sanoa, kuin se vaan kestää, deal with it. Teemme nyt sopimuksen sen kanssa, että tämä tapahtuu. Ja tässä vaiheessa, ennen kuin lopetellaan luentoa ihan kunnolla, niin jos teillä nyt tosiaan on vielä jotain kysyttävää, niin kysykää vaan. Questions please, we like Niin. those. Meillä on tässä vielä muutama minuutti aikaa, ennen kuin mä näytän tuo viimeinen video. Mitään tietoa siitä, että mikähän noiden budjetti on mahtanut tuon taustarakennus. Mä tykkään aina siitä, että niitä täytyy kuitenkin rakentaa toi pienoismallikauppa. Niin. Siis mäkin mietin, että onko niillä joku se simppelit pienoismallit, ne rakentaa boksit, johon ne maalaa sitten. Niin, että jotenkin ne rakentaa, siellä on pienoismalli-ihmiset, että pienoismalleihin ja siis asuihin ja efekteihin nämä rahat tässä menee. Että tosiaan, että tarina ja hahmot on sitten toissijainen asia, että
Pannaan vaan raha haisee tähän efekteihin, kyllä kuule lähtee. Näin tehdään Niin. sarjoja, kyllä. Jatka. Bueno. Siihen mieleen sitten, että onko sulla niinku koskaan ollut sitten tylsää, niinku, jos sä katsonut jotain uutta sentäitä sillä tavalla, että okei, sä tiedät about mitä on tulossa. No siinähän se juttu onkin, se on siistiä. Mä haluan, kato kun ne räjähtää eri tavalla ja eri hahmot on siellä mekan puikoissa. Ja ne on aina niin erittäin silleen, okei, ne on oikeasti naurettavia, että ne on aiheuttaa sitä komeikkaa pakostakin. Niin, että se on niinku hyvää viihdettä, me saa hyvin aikaa kulumaan ja en mä tiedä, se on jotenkin niin siistiä aina vaan nähdä, kun kaikki räjähtää. Ja se on silleen vaan, että millainen sieltä, tai mä tykkään aina sitä, millainen hirviö tässä jaksossa sitten olisikaan. Että sitten tulee jotain aivan täysin hoopua ja perseestä revittyä suunnilleen. Että Tämmöisessä sarjassa on just se juttu, että vaikka se tietää, että mitä tulee tapahtumaan, mutta sä et tiedä, että miten se tulee tapahtumaan. Joo, kyllä, sekin voisi olla. Että sekin voi olla. se on tällainen juttu, että näinhän sitä. Se on sinne joku viehätys, että haluaa tietää, että mitenkäs maailman vallotetaan tällä kertaa. Olisikohan taas ne dinosaurukset siellä taas? Ei, Niin. vaan ninjat. Kun se viimeisin sarja on ninjoista, eikä ne liity kyllä ninjoihin yhtään, mutta tuossa Joo. on toinen ninja mekha, eikä sekään liity ninjoihin ollenkaan. Jep. Slow clap. Te yrititte tosi paljon siihen, että saatte Kyllä. ninjoja siihen Oho, sarjoihin. hopsista. Mä nyt viimeisen dian melkein näytin, tai näytinkin oikeastaan viimeisen dian, mutta jos teillä on vielä nyt kysyttävä, niin kysykää. Meillä on nimittäin tuossa kohta viimeinen video. Pärähtäisi nimittäin pialle. Onko? Siellä? Tällä hetkellä nyt olisi pari vuoden päästä tulossa Lionsgate ja Sapalta tämä uusi Power Rangers-elokuva, niin meinaisitteko te mennä sitä kuitenkin katsomaan? Ehkä. Sen vois katsoa. Mä harkitsen asiaa vaan, että jos sen saa 2D-lipun hinnalla, niin kyllä mä sit voin, mutta en mä siitä täyden 3D-lipun hintaa ruppeen maksaan kyllä, että kuitenkin, että kyllä mä siitä sen normaali elokuvalipun hinnan voin maksaa kyllä, että ihan Kyllä. vaan mielenkiintoista, että mitä ne tekee sillä CGI-ta. Niin. Ja jos on vielä kysymyksiä, niin kysykää vaan. Meillä on tässä vielä noin 10 minuuttia aikaa. Mutta ei haittaa, jos ei olisikaan, mutta Niin. Itse asiassa, tunnarista puheen ollen, puhelimessa valitettavasti on, mutta minä en tiedä, minkälainen äänenlaatu siinä on. Hetkonen, onko sulla koneella sitä biisiä? Hienoa, kiitoksia. hienoa. Minä voin hoitaa asiat. Tunnari. Ensin etsin sen täältä puhelimeni syövereistä. Nimittäin meillä on tossa... Joo. Joo. Oho. Ääni. Oho. No, mitä ihmettä? Mennään tonne. Ootapas, minä katsastan ensin täältä, että tuosta löytyi. Noin. Että siinä on about opening pituinen ja sitten näytämme viimeisen. Näytämme viimeisen videon. Ja Viimeisen videon. tuossa on tuo. Eli tämän videolla, me sanomme tätä videota nyt, että muistatko kaikki? Niin, kerää ne kaikki sanon. Kerää kaikki, mitä opittiin tänään. Tässä ei ole ihan kaikkia, mutta melkein. Melkein. Saikion senssi on parempi. Naman.
Pum. Noin. There we go. There you go. Eli kiitoksia kun tulitte. Jep. Kiitos paljon ja... Oho, upsi, se meinaa lähteä loopille näemme. Mitä sinä nyt? Mikä olisi? Kiitoksia ja... Kiitoksia ja... Nyt te olette valaistuneet, menkää sinne ja jakakaa viisautta ihmisille ja voit... muuta sellaista ja otetaan kovo pois. Joo, eli kaikki on pikkuhiljaa tässä aika paketissa. Tsekkailen palautteet tuossa myöhemmin ja voi myös laittaa palautetta myöhemmin. Meille muillekin. Mä otan tolleen noin, ei ongelmaa.